Ulkoministeri Alexander Stubb on moittinut Venäjän tapaa harjoittaa ulkopolitiikkaa vanhanaikaiseksi. Brittiläinen Venäjä-asiantuntija puolestaan arvioi Venäjän ulkopolitiikan koventuvan entisestään maailmanlaajuisen talouskriisin vuoksi. Mielipiteiden vaihtoa käytiin Helsingissä järjestetyssä Venäjä-seminaarissa. Eilen Suomen ja Venäjän välejä selviteltiin jalkapallofanien kesken. Poliisi otti kiinni 35 rähinöitsijää, kun kannattajat tappelivat MM-karsintaottelun alla Helsingissä. Suomen ja Venäjän suhteet nousivat esiin Helsingissä myös tänään, kylläkin hyvin toisenlaisessa ympäristössä. Mellakkapoliisien kilvet vaihtuivat aatelisten vaakunoihin, kun Ulkopoliittinen instituutti ja Aleksanteri-instituutti järjestivät kansainvälisen Venäjä-seminaarin Ritarihuoneella. Avauspuheenvuorossaan Alexander Stubb ei malttanut olla tarttumatta eilisillan kahakoihin. I'm glad to see that all of you have been released from police custody after all the fighting that you did. Vitsailemasta päästyään ulkoministeri päätyi lopulta arvostelemaan Venäjän tapaa harjoittaa ulkopolitiikkaa. That very often Russia sees foreign policy as a zero-sum game. You win, I lose, or vice versa. Kansallisvaltioiden kyräilyyn perustuvan ulkopolitiikan sijasta Stubb kehotti Venäjää aitoon monenkeskisyyteen, jossa valtiot tavoittelevat yhteistä hyvää muun muassa kansainvälisen yhteistyön, kuten YK:n ja EU:n avulla. Jotkut arvioivat, että öljyn hinnan laskun vuoksi Venäjän on pakko pehmentää asennettaan länttä kohtaan. Brittiläisen Venäjä-asiantuntijan mukaan talouskriisi voi kuitenkin tehdä Venäjän käytöksestä entistä hyökkäävämpää, mikä on näkynyt muun muassa kaasukiistassa Ukrainan kanssa. When something like this puts Russia under pressure, or any country, the immediate consequence is not always a more mellow and more moderate and more accommodating attitude. Brittitutkijan mukaan viime vuosien suuret öljytulot antoivat